Antti Pennanen, uusi pelaaja Shane O'Brien tulossa sitten huomenna Hämeenlinnaan. Isokokoinen kokenut puolustaja. Minkälaista roolia hänelle on Hämeenlinnassa odotettavissa? No kyllä mun ajatus lähtee siitä, että menestyvissä joukkueissa on monipuolista osaamista. Ja ollaan koko kauden ajan haettu semmoista isokokoista fyysistä puolustajaa. Ja ei olla ihan siinä onnistuttu. Ja nyt sitten tuli Seini ajankohta. Se oli jossain kohtaa vähän aikaisemminkin, mutta se ei ollut silloin vielä mahdollista. Hän odotti vielä, niin kuin, että pääsikö hän pelaa NHL. Ja nyt se tuli sitten ajankohtaiseksi, että viimeinen 2 kautta AHL:ssä noin 100 peliä ja melkein 50 pistettä. Että kyllä siellä niin kuin se potentiaali on kuitenkin niin kuin myös siihen kiekolliseen peliinkin. Että sitten tietenkin ne, että miten hän on nyt, kun hän ei ole pelannut alkukaudesta, että missä kunnossa hän tulee ja ennen kaikkea se liikkuminen ja semmoinen, niin sen nyt sitten näkee, että missä kunnossa tulee, mutta ainakin hän tuo sitten semmoista tiettyä fyysisyyttä ja sitäkin tässä liigassa kyllä kaivataan, että hyvä näin, että saadaan ton tyyppinen ja niin kuin mä sanoin, niin siinä voi olla iso mahdollisuus, mutta pienimmillään hän tuo sitten sen fyysisyyden meille, että uskon, että on hyvä hankinta. Tiedotteessa sanottiin, että on tuomassa vähän myös työrauhaa, että kuinka kova kaveri sieltä on oikein tulossa? No joo, ei se tietenkin lähtökohta on se, että hän tulee tänne pelaamaan ja hänellä on tavoite pelata vielä täällä sitten ehkä jopa puhua, että haluaisi päästä NHL, onko se mahdollista, niin en tiedä, mutta ainakin sitten nämä SHL, KHL, SM-liiga toisi hänellä vielä tavoitteella, että hän ei ole vielä ikäloppupelaaja ja tietenkin 50 tappelua NHL, sinne onhan se tietenkin kova mies siinäkin osastolla, mutta ei se ole se meidän juttu, että hän tulee tänne tappelemaan. Onko tarkoitus, että mies on heti mukana keskiviikko torstai, kun seuraavan kerran pelataan? No katsotaan. Hän puhui mulle, että on semmoinen 10-14 päivää menee siihen, että hän on niin kuin oikein hyvässä pelikunnossa. Mutta mitä nopeammin me saadaan hänet tuohon meidän kokoonpanoon, niin sehän helpottaa sisääntuloa. Sitten katsotaan vaan, kuinka paljon niitä minuutteja tulee, mutta mahdollisimman nopeasti. Uskon, että ensi viikolla Vaasassa voisi olla hyvä keikka. Joo, kiitoksia paljon. Kiitos. Otto Paajanen. 2-1 voitto Ässistä lauantai-iltana Hämeenlinnassa. Miten ottelu kommentoi? No on kaksi erää ihan vähän vaikeampaa, kun ei oltu ihan niin kuin... Sanotaan, että oli Ässien 2 erää ja kolmannessa erässä saatiin vähän pelijuodesta. Sitä kautta saatiin sitten voittomaalipisettä. Vähän ehkä tuurillakin, mutta lauantai ja saatiin toimia asioita, niin kyllä siihen tuli. 8.9 tälläkin viikolla, vaikka oikeastaan joka pelin jälkeen tuli vähän kommenttia, ettei ihan parhaimmillaan koko 60 minuuttia ollut. Mitä se kertoo, että kuitenkin lähes täydet pisteet 3 ottelusta? No sehän on tosi hyvä tietenkin, että saadaan niitä pisteitä, mutta se pitää muistaa nähdä sen tuloksen taas, että kyllä meillä on vielä parannettavaa tässä. Mutta onneksi tuloksesta pelataan ja tulos oli tällä viikolla hyvä. Oliko tänään ässä mitään yllättävää, kun se tosiaan 2 erää aika kovaa ja kovaakin ahdinkoon teidät välillä sai? No, ei se nyt sellainen, me tiedettiin, että tulee kovaa, mutta sitten me ei vaan saatu omaa peliä siihen kuosiin, että me päästäisiin sieltä hyvin kiekon kanssa pois ja saataisiin hyvin vyörytettyä hyökkäyksestä kiekon kanssa sinne, että jouduttiin aika paljon hyökkäämään 3 jopa 4 vastaan ja sitten päädyn kautta ja sitten ei voitettu niitä, että sitten tässä tuli niissä käänsi hyvin, että ei vähän ehkä omasta tekemistä kiinni. Okei, hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos.